Huomenta minun puolesta. Tämä on ehkä tämmöinen, niin kuin voisiko sanoa, psykiatrialta pyydetty näkökulma asiaan tällä hetkellä. Mä oon itse asiassa toinen jalka täällä THL:ssä ja toinen jalka HYKS psykiatriassa. THL:ssä työskentelen mielenterveysyksikössä ja HYKS psykiatriassa oikeastaan nuorisopsykiatrialla kliinisen opettajan tehtävissä lähinnä. Ja olen nuorisopsykiatri ammatilliselta koulutukseltani ja taustaltani. Ja tässä niin kuin puheenvuorossa yritän taustoittaa tämmöisten niin kuin psyykkisen traumatisoitumisen taustoja ja ehkä niin kuin ensimmäisiä askelia siinä tukemistyössä, mitä jokainen työntekijä voi tehdä kohdatessaan ihmisiä, jotka ovat niin kuin kokeneet järkyttäviä kokemuksia ja sitten niin kuin päivän lopputyöskentely ja esitykset sitten varmastikin näitä syventävät. Sinällään niin kuin, ainakin jonkinasteinen stressi kuuluu kaikkien ihmisten elämään ja sitä niin kuin kuuluu olla kaikkien ihmisten elämässä, että niin kuin lähdetään nyt tämmöistä ihan tavallisista asioista. Mutta et sinällään niin kuin, semmoisen sietokyvyn ylimenevä kuormitus voi laukaista ja pahentaa eri mielenterveyden häiriöitä. Käytännössä kuormitus voi vaikuttaa kaikkiin mielenterveyden häiriöihin, niidenkin, joiden tausta on aika biologinen. Ja se, että millaisia seurauksia jollain kuormittavalla tekijällä on ihmisen mielenterveydelle, niin riippuu tietysti ihan siitä tekijästä, että mikä se kuormitus on ollut, että kuinka vakavaa vaikea se on ollut, mutta myös niin kuin yksilön henkilökohtaisista ominaisuuksista ja hänen käytössä olevista voimavaroista. Ja nämä voimavarat voi olla myös sitä, niin kuin mitä hänen niin kuin verkostossaan on, että miten hänellä on ihmissuhteita käytettävissä. Ja sitten myös ihan tämmöisiä, voi olla ihan esimerkiksi se, että miten on taloudellisia resursseja ihmisellä käytettävissä erilaisissa tilanteissa. Psyykkinen stressi voidaan ajatella epätasapainoksi ulkoisten haasteiden ja henkilön voimavarojen välillä. Mutta sinällään se semmoinen niinku kohtuullinen stressi mahdollistaa psyykkisen kasvun ja kehityksen, ja se niinku kuuluu ihmiselämään. Eli ei meitä ole luotu toki niinku pelkästään pumpulissa kellumaan, vaan meidät on varustettu kyllä niinku kohtaamaan stressiä. No se, mikä sitten edistää sopeutumista, on tämmöisten kuormittavien tekijöiden ennakoitavuus, säädeltävyys ja ympäristön kautta sosiaalinen tuki. Ja toki tämä nyt heti on sitten selvää, että tämmöisissä väkivaltatilanteissa se ei ole ennakoitavaa ja säädeltävää. Ja siinä ei yleensä tämä sosiaalinen tuki ole kohdellansa. No, psyykkinen kriisi ajatellaan olevan semmoinen tilanne, jossa henkilön käytettävissä olevat sopeutumiskeinot ovat riittämättömät. Usein siihen sitten liittyy, että on epävarma olo ja käsitys, mitä tulevaisuudessa tapahtuu. Ihan nämä psyykkiset hallintakeinot on riittämättömät tilanteeseen nähden, ja se tietysti ilmenee erilaisina oireina, jotka voi olla ihan hetkellisiäkin, ahdistusta, levottomuutta, unettomuutta. Ja monesti niin kun näkee kyllä sitten siellä tämmöisessä niin kun kliinisessä lääkärin työssä, että kun ihmisellä on kriisitilanne päällä, niin se harvoin on yksi juttu, vaan että usein on aina monien tekijöiden niin kun kasaantumista taustalla. No sitten tunnetaan myös tämmöinenkin termi kuin kehityskriisi, eli normatiivinen kriisi, joka on esimerkiksi vaikka nuoruusiän kehitys, jossa täytyy ratkaista tiettyjä asioita, jotta voi siirtyä niin kun lapsesta aikuiseksi. Tämä on ehkä tämmöinen niin kuin aika psykologinen termi, mutta se ei viittaa mitenkään poikkeavaan ulkoiseen kuormitukseen. No, sitten puhutaan niin kuin traumaattisesta psyykkisestä kriisistä, ja silloin niin kuin ymmärretään, että tämä kuormittava tekijä on poikkeuksellisen vakava. Ja kun on traumaattinen psyykkinen kriisi, niin se jotenkin voi niin kuin ajatella niin, että mieli voi siinä tilanteessa mennä rikki, murtua. Ja usein ihmiset, ketkä ovat kokeneet jonkun traumaattisen tapahtuman, niin he kuvaa sitä elämäänsä niin kuin ennen ja jälkeen. Ja usein sitten, tai tähän liitetään tähän psyykkiseen kriisiin
kriisiin sitten tämmöinen ilmiö kuin sopeutumisprosessi, se tulee tuossa kohta myöhemmin. No tämä on sitten, niin kuin sanoin, että meidät on kyllä niin kuin tavallaan luotu siihen, että me kestetään aika monenlaisia asioita, ja valtaosa ihmisistähän kyllä kokee jonkun ihan hyvin järkyttävän tapahtuman elinaikana. En ihan kauhean pitkälle lähtenyt tilastoja kaivelemaan, mutta esimerkiksi traumaperäisen stressihäiriön eli PTSD:n käypähoitosuosituksessa todettiin, että Suomessa tapahtuisi vuosittain lähes 40 000 fyysiseen koskemattomuuden kohdistuvaa rikosta, ja nämä on tietysti tilastoissa olevia rikoksia, eli mikä sitten jää raportoimatta, niin on vielä sitten päälle. No sitten tiedetään, että tämmöinen niin kuin traumaattinen kokemus vaikuttaa aika kokonaisvaltaisesti ihmiseen, hänen niin kuin maailmankuvaansa, tunteiden säätelyyn, käytöksen säätelyyn, tämmöiseen niin kuin ajattelukognitiiviseen toimintaan. Eli seuraukset on niin kuin aika kokonaisvaltaisia, ja niin kuin tietysti kuormituskin, niin totta kai traumaattinen tapahtuma on mielenterveyden häiriöiden riskitekijä. Sitten näin. No, tämä on sitten se toinen puoli on se, että sitten toisaalta niin kuin aika iso, hämmästyttävän suuri osa ihmisistä itse asiassa selviää aika hirmuisista asioista yli ja eteenpäin elämässänsä. Ilman, että heille niin kuin tulee mitään erityistä mielenterveyden häiriötä, minkä kohdalla psykiatri antaisi diagnoosin. Ja nämä ihmisten omat ja heidän niin kuin läheisten ja verkostojensa voimavarat on tietysti tässä keskeisiä. Ja tämä on niin kuin aivan niin kuin keskeistä siinä auttamistyössä, kun kohdataan ihmisiä akuuteissa tilanteissa, että heille ei saa antaa sellaista käsitystä, että nyt on tapahtunut jotain niin kauheaa, että sun loppuelämä on pilalla, kun se todennäköisesti ei ole pilalla, vaan päinvastoin. Joten niin kuin viestitetään sitä, että näistä asioista on päästävissä yli ja elämässä eteenpäin, vaikka se ei juuri sillä hetkellä siltä tunnu. Ja ihan tunnetaan tämmöinen, niin kuin oman tutkimuksen alansa on tämmöinen post-traumatic growth, eli traumaperäinen kasvu, joka siis elää omaa elämäänsä huolimatta siitä, että tuleeko ihmisille esimerkiksi jotain psyykkisiä seuraamuksia, että ihminen voi niin kuin jonkun mullistavan tapahtuman jälkeen, niin hänessä voi niin kuin tapahtua jälkeenpäin arvioituna erilaisia niin kuin positiivisia kehityskulkuja. Voi erilaiset, niin kuin, mitä arvostaa elämässä, voi muuttua toiseksi näin. Eli hyvin monenlaista. No, sitten on tämmöinen käsite kuin resilienssi. Sitä käytetään niin kuin yksilöstä, mutta sitä voidaan käyttää myös ihan yhteiskunnasta tätä termiä. Sille ei ole kauhean hyvää suomennosta, mutta ihmisten yksilöiden kohdalla niin kuin sillä tarkoitetaan semmoista niin kuin psyykkistä joustavuutta ja toipumiskykyä. Se on sitä ihan ihmisen luontaista sopeutumiskykyä, eli tätä, että osa yksilöistä pärjää, vaikka on altistunut tosi vaikealle kokemuksille. Tämä ei ole sama kuin riski- ja suojaavien tekijöiden summa. Ja ainakin osa tutkijoista on sitä mieltä, että me ei oikein tiedetä, että kuka on resilientti ennen kuin laitetaan kovaan paikkaan ja katsotaan, kuinka käy. Että sitä ei niin kuin tavallaan etukäteen välttämättä voi päätellä, niin kuin mitä keinoja ihmisillä on olemassa. Mutta tämä on niin kuin ehkä se yksi kysymys tällä hetkellä, että miten me niin kuin voitaisiin tukea ihmisiä, kun heillä on ollut järkyttäviä kokemuksia, niin tukea tätä niin kuin resilienssiä, eli sitä niin kuin tavallaan vahvistaa vahvuuksia sen sijaan, että hoidetaan sitten jotain kehittyvää mielenterveyden häiriötä sitten myöhemmin. Eli ihmiset reagoi eri tavalla erilaisiin asioihin, eli tämä on tärkeä muistaa, ja tämä on ehkä tämmöinen yhteenveto semmoisista tilanteista, joka on tämmöinen yksittäinen vakava traumaattinen kokemus, niin miten ihmisille käy. Eli täällä on niin kuin joku traumaattinen kokemus, aika menee
X-akselilla ja Y-akselilla oireilu ja toimintakyky. Riippuu vähän tutkimuksesta ja tilanteesta, mutta että tunnistetaan, että on sellaisia henkilöitä, jotka aika nopeasti rupeaa oireilemaan jonkun kokemuksen jälkeen, he oireilevat kroonisesti ja pitkään. Ja nämä on tietysti sellaisia henkilöitä, jotka pitäisi tunnistaa ja pystyä ohjaamaan niin kuin myös niin kuin hoidollisiin palveluihin. No, sitten on henkilöitä, jotka oireilee alussa, mutta toipuu. Ja näitä on ehkä, ajatellaan, että 15-35% henkilöistä. Henkilöistä tämä aika on kyllä 2 vuotta, että ei ole 2 viikkoa, vaan tämä on 2 vuotta tämä toipumisen aika. Tunnistetaan pieni ryhmä myöhästyneesti oireilevia ihmisiä, omissakin tutkimuksissa semmoisia on. Mutta sitten on olemassa niin kuin kolmannes, ehkä vähän varmaan riippuu mistä tilanteesta on kysymys, puolet ihmisistä on resilienttejä. Nämä ihmiset tarvitsevat alkuvaiheessa neuvontaa ja jonkinlaista tukea, mutta heitä ei missään tapauksessa pidä niin kuin nielasta johonkin niin kuin psykiatrisen erikoissairaanhoidon myllyyn hoidettavaksi, että sillä aiheutetaan itse asiassa enemmän haittaa kuin hyötyä näille ihmisille, jotka lähtökohtaisesti toipuvat hyvin. Ja kyllä meillä on niin kuin haasteita, että ei me ihan kauhean hyvin tiedetä, jotakin tiedetään, miten voisi tunnistaa tässä alkuvaiheessa, että mikä tämän ihmisen todennäköisyys on, mutta että meillä ei ole täydellistä työkalua tunnistaa, että mikä tämän ihmisen todennäköinen niin kuin oireilu on jonkun järkyttävän kokemuksen jälkeen. No, itse asiassa tämäkin niin kuin minun välillä hämmästyttää, mutta on tämmöisiä kertaluonteisia järkyttäviä tapahtumia, niin kuin onnettomuudet, vastaavat. Näistä puhutaan yleensä tyyppi 1 traumana ja sitten puhutaan tämmöisenä toistuvana vastoinkäymisenä tyyppi 2 trauma, joka sitten tietysti on tämmöinen pitkittyvä lähisuhdeväkivaltatilanne, lapsen kaltoinkohtelu, tämän tyyppiset tilanteet, puhutaan tyyppi 2 traumoista. Se ei ole vielä ihan selvää, että mikä on niin kuin hankalinta ihmisen kannalta, tämmöinen kerta, isku vai kumuloituva kurjuus, voisiko sanoa. No, kyllä mä ehkä sanoisin, että kliininen näppituntuma on se, että se kumuloituva kurjuus on pahempi juttu kuin joku yksittäinen tapahtuma, mutta se, että mikä tekijä milloinkin on niin kuin haittaa aiheuttavaa, niin se ilmeisesti riippuu ihmisen niin kuin siitä kehitysvaiheesta. Eli lapset on erilaisia, kun nuoret on erilaisia, kun on aikuiset on erilaisia kuin vanhukset. Ja sitten meillä on tämmöisiä tutkimuksia, missä niin kuin 7-9-vuotiaana joku juttu on hankalaa, mutta sitten se ei olekaan 10-14-vuotiaana niin hankalaa. Eli tämä tutkimus on niin kuin tavallaan vielä aika lailla kesken. Missä elämäntilanteessa? Ja sitten niin kuin kyllä tämä ei hyvin voimakkaasti näkyy, että tämä missä perheympäristössä ja tilanteessa ihminen on, niin se muokkaa niin kuin kuitenkin näitä seuraamuksia myös. Mutta tämä niin kuin tutkimuskenttä on hämmentävän keskeneräinen vielä. No, sitten mennään vähän siihen niin kuin psyykkisen trauman niin kuin taustaan. Traumaattinen kokemus poikkeaa muista elämäntapahtumista. Ja silloin kun ihminen on uhattu, eli hän pelkää henkensä koskemattomuutensa puolesta, niin biologia ohjaa automaattisesti ihan meidän elimistön toimintoja. Tarkoituksena on säilyä hengissä. Uhkaavassa tilanteessa aktivoituu stressivasteet niin aivoissa, niin autonomisessa hermostossa, stressihormonijärjestelmässä, immuunipuolustuksessa, koko kehossa. Siinä tilanteessa, kun me ollaan sitä mieltä, että ollaan hengenvaarassa, meidän veri rupeaa hyytyä nopeammin. Eli tapahtuu jo ihan ensimmäisten sekuntien aikana silloin, kun meillä on se käsitys, että nyt on henki vaarassa. Tämä on ehkä tämmöinen niin kuin painotusero, mutta että silloin kun on tämmöinen uhkaava tilanne, niin tämmöiset niin kuin rationaalisen ajattelun alueet niin kuin muuttuu
vähemmän vireisiksi ja syvemmät aivoalueet ottaa valtaa, jotka liittyy siihen hengessä säilymiseen. Eli tämmöinen looginen ajattelu, että jos minä teen sitten näin, niin sitten siitä seuraa sitä. Sellainen ajattelu ei ole mahdollista uhkaavassa tilanteessa ihmiselle. Ja kieleen ja ajan käsittämiseen liittyvät alueet voi myös olla niin kuin alitoimintaisia tämmöisessä tilanteessa. Ja psyykkiset suojamekanismit, erittäin vahvat, on tietysti automaattisesti käytössä. Meillä on olemassa puolustautumisstrategioita, joista jotkut on tosi tuttuja, ja sitten jotkut tuntuu olevan niin kuin vähän sekaisin käsitteinä. Käsitteinä niin kuin ihan melkein oppikirjoissakin tai artikkeleissa. Mutta meillä on erilainen valikoima puolustautumisstrategioita, jotka siinä uhkaavassa tilanteessa valikoituvat automaattisesti. Me pystytään vähän muokkaamaan tietysti meidän niin kuin korkeammilla älyllisillä toiminnoilla niitä, mutta ei loputtomiin. Se, mikä niistä aktivoituu, niin on automaattista, ja niitä voi aktivoitua useampia siinä uhkaavassa tilanteessa. No, meillä on tämmöisiä, niin kuin, voisiko sanoa, ihmisapinoille tyypillisiä keinoja, eli kiintymyssuhde. Suhde aktivoituu uhkaavassa tilanteessa. Jo pieni vauva huutaa apua. Ja toivottavasti niin kun silloin, kun itkee ja huutaa apua, niin sitä turvaa on saanut, niin silloin ihminen tietysti sitä turvaa hakee myöhemminkin elämässänsä. Mutta tämmöinen yksi on, että me huudetaan turvaa ja haetaan apua muista, on yksi mahdollinen puolustautumistrategia. No, sitten on tämmöinen kontaktinotto. Eli niin sanotusti, että yrittää puhua itsensä tilanteesta ulos ehjin nahoin, on myös meille mahdollinen keino. No, sitten on tämmöisiä, nämä on varmaan ne kaikista tutuimmat, eli mobiilisoivat puolustuskeinot, eli taistelu ja pako. Eli nämä on tilanteita, joissa niin kuin elimistössä adrenaliini virtaa ja elimistökeho on niin kuin fyysisesti hyvin toimintavalmiina silloin kun me joko ollaan taisteluun tai pakoon varautumassa, niin yleensä semmoinen niin kuin havainnointi on semmoista hyvin niin kuin kapeaa, tarkkaa, mutta kapeaa. Ja usein ihmiset just jälkeenpäin kuvaa, niin kuin, että heillä on tämmöisiä valokuvan tarkkoja muistikuvia jostain tapahtumasta, niin se on usein tämmöisessä tilassa tapahtunutta. Sen lisäksi on sitten tämmöisiä niin kuin immobilisoivia, eli niin kuin liikkumattomuuteen perustuvia puolustuskeinoja. Ja nämä tuntuu menevän sekaisin, olen huomannut. No, yksi siellä on tämmöinen, ensimmäinen on jähmettyminen, joka on tämmöinen freeze. Ja se on se, kun on huomiokyky, kyllä on, mutta ollaan liikkumatta. Ja tällöin ajatellaan, että evoluutiotausta on se, että pedot näkee paremmin liikettä. Eli liikkumattomuus on niin kuin varsin järkevää silloin, kun peto on lähellä. Eli siitä sitten paetaan, jos tilaisuus tulee. Mutta tämä on tämmöinen jähmettyminen, jossa niin kuin keho on toimintavalmis. Tyyppi yksi on tämmöinen. No, sitten tunnistetaan, eli kun on traumatisoituneita ihmisiä haastateltuna, niin tunnistetaan myös tämmöinen kuin tyyppi 2. Jossa ilmeisesti niin kuin se kehon valmius liikkua häviää. Eli ihminen havainnoi täysin, mitä ympäristössä tapahtuu, mutta hän ei kykene liikkumaan. Hänen kehonsa ei reagoi siihen oloon, että nyt tarvitsisi juosta karkuun. Ja tämän niin kuin mekanismi on hiukan avoin, että siinä ilmeisesti on tämmöisiä niin kuin erilaisia reaktioita rinnakkain aktivoitu. Ja sitten on olemassa tämä tämmöinen kollapsi, antautuminen, joka tarkoittaa sitä, että elimistössä verenpaine laskee, lihakset veltostuu, mieli muuttuu turvaksi, poistuu paikalta, tietoisuus ympäristöstä heikentyy, eli ei enää havainnoi ympäristöä. No, kaikissa näissä tilanteissa, kun ihminen valmistautuu niin kuin, tai on uhkaavassa tilanteessa, niin yleensä kipukynnys on korkeampi, mutta tässä antautumisessa sitten on tämmöinen niin kuin täysi tunnottomuus voi olla. No, sitten tunnistetaan tämmöinen pitkäaikaisissa tilanteissa niin kuin alistuva käytös sitten, että kun on niin kuin toistuvasti joutunut,
joutunut jonkun vaikean asian kohteeksi, niin voi olla sitten sitä alistuvaa se käytös. Tämä on nyt sit sarjassa niin kuin keskitysleireillä olleet ihmiset, että ihmetellään, että miksi he ei niin kuin toimineet silloin, kun olisi ollut. Mutta tämä on niin kuin tärkeä tietysti, tämä on aina tämä jännittävä tämä kysymys väkivallan uhrilta, että miksi et puolustautunut? No se ei ole valintakysymys. Tämä on se juttu, että mikä puolustuskeinoista valikoituu, on se, mikä niin kuin jotenkin aivot automaattisesti käsittää, että tällä säilyy hengissä. Se ei ole rationaalisen ajattelun piirissä, että nyt jos pistän kovasti vastaan ja tuohon potkaisen, niin pääsen tästä pakoon. Se ei ole niin. Ja siitä niin kuin ehkä pitää tällaisesta, tämä on tämmöinen asenne, ja minusta tuntuu, niin kuin, että omienkin potilaiden kohdalla on jotenkin tämmöisiä tilanteita ollut, että miksi et pistänyt hanttiin. Niin se ei ole mahdollista, kun tämän ymmärtää. No se, eli kun nämä reaktiot on niin kuin koko kehossa ja ihan erilaisia kuin arjessa, niin tietysti se trauman niin kuin liittyvät muistijäljet on kaikkea muuta kuin niitä arkisia muistijälkiä, vaan ne voi olla kehon tuntemuksia, hajuja, liikemuistia, autonomisen hermoston muistia, sitä miltä vatsan pohjassa tuntuu. Traumalla ei ole usein, silloin kun ihminen on traumatisoitunut, jää tämmöinen niin kuin selvästi poikkeava, ei toipuva muistijälki, niin se trauma on jotenkin, että se ei tunnu todelta. Sille ei todella tuntuvaa paikkaa, aikaa, sanoja. Tosin meillä on kyllä kielessä hyvin hyviä kuvauksia. Veret seisauttava on esimerkiksi aika hyvä termi kuvaamaan näitä tuntemuksia, mitä esimerkiksi kehossa on traumalla. Yksi tämmöinen käsitys traumaperäisistä häiriöistä on, niitä on monenlaisia rinnakkaisia teorioita, mutta yksi käsitys on se, että silloin kun me ollaan siinä uhkaavassa tilanteessa, niin nämä kaikki reaktiot on päällä, mutta sitten kun ihminen toipuu, niin nämä reaktiot tavallaan laukeaa ja poistuu ja rauhoittuu elimistöstä. Mutta sitten jos käykin niin, että nämä ei jotenkin niin kuin poistu elimistöstä, niin tämmöisissä traumaperäisissä häiriöissä nämä puolustautumisreaktiot aktivoituu aina vaan uudestaan ja uudestaan, kun joku muistuttaa siitä traumaattisesta tilanteesta. Eli tämä paikka muistuttaa siitä, kuin tapahtui, ja elimistö on jo menossa niin kuin juoksemassa karkuun. Eli elimistössä aktivoituu ne samat reaktiot, mitä tapahtui siinä aiemmin uhkaavassa tilanteessa. Meillä on ihmisiä, joiden elimistö joka päivä elää sen trauman uudestaan läpi. Ja sitten tunnistetaan tämmöisiä, että ihmiset voi olla yli- tai alivireitä niin kuin erilaisissa tilanteissa. Ja täällä on tämmöinen vähän lainattu tämmöinen Pat Odgenin Trauma and the Body-kirjasta. Eli yleensä, jos me jotenkin kun ihminen selviää jostain uhkaavasta tilanteesta, niin usein siinä on tämmöinen niin kuin, helpotus. Jonkinlainen niin kuin onnistuminen. Mutta sitten nämä ihmiset, jotka on niin kuin traumatisoituneita, niin siinä on tavallaan tapahtuu joku tämmöinen, että heidän keho ei pysty heitä niin kuin pelastamaan. Ja he ei pääse kokemaan tätä helpotusta. Niin kuin semmoinen ihminen, joka joutuu väkivallan kohteeksi, joka joutuu raiskatuksi, niin hänen elimistönsä ei ehtinyt häntä tavallaan pelastamaan siinä tilanteessa, jolloin tämä helpotus ei tietenkään ole voinut tulla, tämä helpotuksen kokemus. Tämä on yksi tämmöinen näkökulma. No me tunnetaan meidän tautiluokituksessa tämmöinen kuin akuutti stressireaktio, no sille on annettu, tällä hetkellä se on psykiatrisissa diagnoosissa, mutta jatkossa se sieltä poistetaan, kun ajatellaan, että tämä ei ole niin kuin patologista. Et kuka tahansa, joka altistuu tosi järkyttävälle asialle, niin kokee tykytystä, huimausta, tärinää, outoa oloa, uniongelmia ynnä muuta. Ja nämä tämmöiset oireet sitten yleensä valtaosalta häviää muutamassa päivässä, tunneissakin joskus. Eli tämä ei edusta varsinaista patologiaa. Joskus tämä on tietysti, jos joku toimii niin kuin jossain sairaalan päivystysalueella, niin akuutti stressireaktio pitää tietysti erottaa niin kuin erilaisista vammoista, myrkytyksistä.
Mutta sinällään tämän niin kun hoito on lepo, rauhoittuminen, tilanteen jäsentyminen, mutta tietenkään ihminen, joka on järkyttynyt, niin ei häntä pidä jättää yksin eikä häntä pidä kotiuttaa yksin. Tämä on ehkä se tärkein yksittäinen juttu, mutta tällainen tunnistetaan. No, sitten sanoin, tunnistetaan tämmöinen sopeutumisprosessi. Ja tätä on ehkä eniten tämmöinen herra kuin Johan Kuhlberg Ruotsin puolella kehittänyt ja 70-luvulla kirjoittanut. Ja tämä on niin kuin aika hyväksytty käsitys siitä, että silloin kun ihminen sopeutuu, toipuu, niin ensin järkytyksen tilanteessa on tämmöinen shokkivaihe, joka on usein semmoinen tilanne, missä ne psyykkiset suojakeinot on kaikki niin kuin täysillä käytössä, eli ihminen voi olla aika niin kuin kylmän viileästi käyttäytyä esimerkiksi shokkisena. Toiset voi olla toki niin sanotusti paniikissa, mutta tämä voi olla niin kuin käytännössä mitä vaan, vaan tietysti tämä shokkivaihe. Reaktiovaihe on niin kuin se, että alkaa niin kuin tulla tietoisuuteen, että mitä tässä kävikään, ja rupeaa tulemaan erilaisia reaktioita. Työstämis- ja käsittelyvaihe on sitten semmoinen, missä sitä niin kuin pystyy nivomaan asiaa tapahtumaan oman elämäntarinaan, ja uudelleen suuntautuminen on sitten se niin kuin viimeinen vaihe. Ja tämä on siis silloin, kun menee hyvin, mutta se, että kuinka pitkään mikäkin vaihe kestää ja kenellä minkälaisena, ja nämä varmaan on ehkä limittäisiä, eli tämä ei ole niin kuin näin jotenkin selvää, että voisin sanoa, että nyt potilaani on työstämisvaiheessa, että se ei ole ihan niin selvää, mutta jotain tällaista on olemassa. Mutta ylipäätään tietysti semmoisen toipumiseen, sopeutumiseen ajatuksena on, että ihminen pystyy ymmärtämään ja hyväksymään sen traumaattisen kokemuksen osaksi omaa elämäntarinaansa, mutta niin, että se ei määrittele hänen koko elämäänsä. Se on osa tapahtumaa, jolla on aika ja paikka, ja sitten elämässä on muutakin. Ihminen pystyy olemaan ajattelematta tapahtumaa tai voi ajatella tapahtumaa ilman, että seuraa niin kuin ihan älyttömiä tunnereaktioita. No, sitten tunnistetaan traumaperäinen stressihäiriö, joka on niin kuin semmoisesta, että jos on joku yksittäinen vakava tapahtuma, niin se tavallisin häiriö, mikä voi kehittyä, jos on kehittyäkseen. Ja tästä ajatellaan, että tämä ei ole enää niin kuin normaali reaktio, vaan tämä on niin kuin sairaus. Ja todella se altistuminen itsessään jollekin tapahtumalle ei riitä selittämään sairastumista, vaan että monet tekijät sitten vaikuttaa siihen. Ja ajatellaan, että tämä PTSD koostuu vähän eri tautiluokituksissa eri tavalla, mutta siihen liittyy tämmöisiä traumaattisen tapahtuman uudelleen kokemisen oireita, eli ne joko tunkeutuu mieleen ajatukset tai painajaisina tuntuu tai muistukkeet aiheuttaa reaktioita. Sitten on tämmöisiä välttelyoireita, eli pyrkii välttämään ajatuksena ja toimintana muistukkeita, on niin kuin psyykkisesti turta, ja sitten tämmöisiä vireystilan muutoksia, eli on ylivireä, ylivalpas, unihäiriöitä, on keskittyminen on vaikeaa ja näin. Ja yleensä PTSD-oireet ilmenee kuukauden sisällä traumasta, mutta ne voi ilmetä myös viiveellä. No, kenelle sitten kehittyy? Yksi tekijä on trauman vakavuus, ja kyllä nyt se, mistä tänään puhutaan, on täällä niin kuin aika lailla listan kädessä. Kidnappaus, no okei, keskitysleirikokemus on niin kuin se melkein 100% PTSD kehittyy. Kidnappaus, raiskaus. 90-luvulla tämmöinen iso amerikkalainen väestötutkimus löysi sellaisen tuloksen, että raiskatuista miehistä noin 2/3 ja naisista noin 1/2 kehittyi, nämä aikuisia, kehittyi traumaperäinen stressihäiriö. Mutta tämä on vain yksi tutkimus, mutta ehkä jotain mielikuvaa antaa siitä suuruusluokasta. Sitten listassa seuraavana löytyy, tämä on Käypä hoitosuosituksen listasta, joutuminen puolison tai avopuolison pahoinpitelemäksi. Ja sitten on tapa turmaa ja loukkaantumista ja lapsen sairautta esimerkiksi listassa. Näitä on monia erilaisia, mutta ehkä vähän tämmöinen käsitys. Eli yleensä ihmisen tahallisesti tekemä teko on kaikista pahin ihmiselle.
Että se, että luonnossa tapahtuu jotain, niin on usein psyykkisesti paljon helpompi käsitellä luonnonmullistukset ja vastaavat. No, aiemmat traumakokemukset, eli tämä tämmöinen kasaantuminen, kumuloituminen vaikuttaa. No, sitten me tiedetään lapsista ja nuorista, että se vanhemman uhatuksi tuleminen on lapselle ihan ja nuorellekin ihan yhtä paha juttu kuin olisi itse siinä tilanteessa. No, sitten meillä on erilaisia biologisia, geneettisiä haavoittuvuustekijöitä, joille tietysti ei ihan mahdottomasti mahdeta itse. Kun, jos PTSD kehittyy, niin kyllä se ihan huomattavalla osalla se kyllä myös paranee, mutta yleensä niin kuin näyttää siltä, että noin kolmasosa, kenellä kehittyy PTSD, niin se jatkuu kroonisena jopa vuosia, vuosikymmeniä. Naisilla on vaikeampaa ja pidempikestoisempaa PTSD-oireilua. Naisilla ylipäätään on tämmöinen niin kuin ahdistus-, masennustyyppiset oireet yleisempiä kuin miehillä. Ja toki usein tämmöinen niin kuin masennus on aika tyypillinen kyllä niin kuin traumaattisen tilanteen seuraus ja yhtäaikaissairaus. Ahdistushäiriöt, päihdehäiriöiden usein ehkä aktivoituminen ja sitten just lapsille ja nuorille nähdään niin kuin käytösoireilua, käytöshäiriöitä traumojen jälkeen. No, en kauhean tarkkaan mene, mutta että tässä on mulla diagnoosikriteerit, eli mikä on Suomessa käytössä olevan tautiluokituksen mukaan PTSD-kriteerit, niin on, että henkilö on kohdannut jonkun poikkeuksellisen uhkaavan tapahtuman. Ja tapahtuman jälkeen ilmenee, nämä on niitä mieleen tunkeutuvia oireita, eli joko jatkuvia muistikuvia, takaumia, painajaisia, ahdistusta tapahtumasta muistuttavissa olosuhteissa. Sitten seuraava kriteeri, että henkilö pyrkii välttämään joutumista olosuhteisiin, jotka muistuttaa näistä tapahtumista. Tapahtumista voi olla myös omien siis ajatusten välttelyä, että se voi olla hyvin konkreettista tilanteiden paikkojen välttelyä, mutta myös ihan omien ajatusten välttelyä. Sitten voi olla jompikumpi on tänne laitettu, että on tämmöisiä tilanteita, että ei kykene muistamaan osittain tai kokonaan tapahtumaa, ja sitten näitä ylivireysoireita, keskittymisvaikeutta, unihäiriöitä. Meidän tautikriteeristys on tämmöinen jännittävä 6 kuukauden sisällä traumaattisesta tapahtumasta oireista. Tutkimus on aika yksiselitteisesti sitä mieltä, että ei tämmöisiä aikarajoja ole, että se on poistumassa. Mutta että meillä esimerkiksi vakuutusoikeudessa on aika jännittävää, että 2 viikon sisällä pitäisi traumat suurin piirtein hoitaa, että sen verran niin kuin maksetaan tai jotenkin hyvin kummallisia niin kuin aikarajoja. No, sitten saatatte törmätä semmoiseen termiin kuin dissosiaatio. Mä en siihen kauhean syvälle mene, mutta että se liittyy myös näihin traumaperäisiin häiriöihin. Ja se on, dissosiaatio on sitä, että ihminen ei niin kuin kykene yhdistämään jotenkin ajatuksia, tunteita, muistoja, kehon tuntemuksia mielekkääksi kokonaisuudeksi. Että ne ehkä elää jotenkin vähän hajallaan omaa elämäänsä mielessä ja kehossa. Ja tämä tavallaan... Minusta se on aika loogista, että jos siinä traumakokemuksen hetkellä niin kuin meidän niin kuin havainnointikyky voi olla tosi kapeata, terävää, voi olla täysin olematonta, kaikenlaista, niin nämä muistikuvatkin on sitten tällä tavalla niin kuin erilaisia, hajanaisia. Ja voi olla, että tämmöisiä tilanteita, että ihminen saattaa kertoa niin kuin jostain ihan kauheasta asiasta sillä tavalla, kun se ei... Hän niin kuin kertoo, että joo, minulle tapahtui, mutta se ei niin kuin millään tavalla häntä kosketa ja hän ei siihen niin kuin reagoi. Hän niin kuin robottina kertoo. Ja tämä on just tämmöinen tyypillinen tilanne, että se on niin kuin dissosioituneena. Tämä on itse asiassa aika haitallista, että ihminen niin kuin pyydetään, että kerro, mitä sulle tapahtui, ja hän toistuvasti kertoo robottina, että mitä mulle tapahtui, ilman että siihen niin kuin liittyy ne todelliset tunnereaktiot, mitä siihen pitäisi liittyä. Mutta tämä dissosiaatiokäsite, niin sitä käytetään terminä hyvin vaihtelevasti, näin, mutta tämmöistä niin kuin puolta näkee, ja varsinkin kyllä, jos on pitkittyvä väkivaltatilanne tai tämmöinen pitkittyvä tilanne, niin silloin todennäköisemmin. No joo, sitten siitä tukemisesta hiukan. Tuki ja palvelut, eli puhutaan... Puhutaan psykososiaalinen tuki ja palvelut löytyy meillä niin kuin velvoitteena. Ja tuen ja palveluiden tavoitteena on vähentää psyykkisiä jälkiseuraamuksia ihmisille ja yhteisölle. Ja
Mitä sitten niin kuin pitäisi tehdä? No tämmöinen, tämä nyt ehkä on isoista kriiseistä, mutta että tämmöisiä isoja asioita on turvallisuuden tunteen lisääminen, rauhallisuus, calmness, tämmöinen minäpystyvyys ja yhteisön pystyvyys, yhteys muihin ihmisiin läheisiä, toivo. Ja silloin kun ollaan akuutissa tilanteessa, siinä vähän niin kuin sokkivaiheessa, niin silloin ei ole mahdollista prosessoida tapahtumia. Eli silloin se työskentelyn tavoite on ihan se tukeminen. Niin kuin tuetaan ihmistä, eikä millään tavalla ole edes tarvetta niin kuin ajatella, että tässä nyt mitään ruvetaan prosessoimaan, kun se ei ole mahdollista. Ja sitten vähän niin kuin reaktiovaiheessa on mahdollista ruveta työstämään. Ja toki sitten on sitten myöhemmissä vaiheissa pitkäkestoista tukea erilaisissa tilanteissa. Mutta nyt sitten näitä, mitä on niissä akuuteissa tilanteissa. Fyysisten ja psyykkisten stressivasteiden ja ylivireyden rauhoittaminen. No miten se tapahtuu? No se tapahtuu sillä tavalla, että on itse rauhallinen. Eli tärkeintä on, että itse mallintaa sitä, että nyt ei ole hätä, nyt ollaan turvassa, tässä on rauha. Se on yksi keskeisin asia. Kontakti, kuuntelu, läsnäolo. Perustarpeet. Eli jos ihmiseltä tai perheeltä on palannut koti, niin ei he halua keskustella, miltä se tuntuu. Heidän huolensa on, että missä nukumme ensi yönä, mistä saamme vaatteet, mitä niille meidän kaikille tärkeille papereille kävi. Ja itse asiassa varmaan isoin asia on se, että se hyvin nopeasti selvitetään, missä he ensi yönä nukkuvat, mistä he saavat rahaa ruokaan ja miten tämä arki lähtee tästä rullaamaan. Eli perustarpeet. Ja se on se tarvehierarkia. Ihminen tarvitsee suojaa, lämpöä ja ruokaa. Käytännön asioiden selvittely, neuvonta ja tuen tarjoaminen. Tämä on tosi tärkeää. Meidän palvelusysteemit on tavattoman kimurantteja. Ammattilainenkin on välillä niiden kanssa ihan homoilasena. Ihmiset tarvitsevat tosi paljon sitä neuvontaa, että mitä sitten nyt pitää seuraavaksi tehdä. Kontaktin palauttaminen läheisiin ja perheisiin. Tämä on erittäin tärkeä. Sosiaalinen tuki on yksi merkittävimmistä ennustetekijöistä hyvälle toipumiselle. Toivo realistisella tavalla. Sitten on tämmöinen tiedonanto reaktiotavoista, selviytymiskeinojen tukemista. Ja sitten tietysti, jos ihminen tuntuu olevan jotenkin poikkeuksellisessa psyykkisessä tilassa, niin sitten hänestä pitää tehdä tietysti psykiatrinen arvio myös. Mutta sitten jos te olette siellä päivystysalueella tai näin, että pitäisi niin kuin tutkia ihmistä, niin tärkeitä asioita olisi turvan ja itsemääräämisoikeuden palauttaminen. Kun ihminen on joutunut raiskatuksi tai pahoinpidellyksi, niin siinä on turva ja itsemääräämisoikeus mennyt. Oikeusturvan varmistaminen on minusta tärkeä asia, että vaikka se ei ole sillä ihmisellä ehkä siinä kohtaa just tärkeimpänä mielessä, mutta jälkeenpäin nämä asiat on niin kuin näyttäytyy tosi isoina sitten, kun niin kuin edetään myöhemmin. Se oma rauhallinen, inhimillinen toiminta. No sitten kun tutkitaan ja tehdään, ihmistä kosketaan häneen. Koko ajan pitää antaa tietoa, mitä tehdään, mitä tapahtuu seuraavaksi, miksi. Somaattista tutkimusta, että ihmiseen oikeasti fyysisesti kosketaan, niin pitää koko ajan selittää, mitä tehdään. Kosken sinua seuraavaksi sinne, tänne, tonne, miksi, siksi. Ja pyydetään lupa tavallaan edetä, että nyt tekisin seuraavaksi näin. Eli palautetaan sitä hallinnan tunnetta ihmiselle takaisin itselleen, minkä hän on menettänyt. Kaikista kaameinta on se, että hän on niin kuin joutunut niin kuin menettänyt koskemattomuutensa ja sitten niin kuin terveydenhuollon ammattilainen niin kuin jatkaa tätä koskemattomuuden niin kuin väkivaltaista
poistamista. Eli vaikka joudutaan toimimaan, joudutaan hoitamaan vammoja, niin hienotunteisesti kuin mahdollista. No, tosi tärkeää on, että vammat hoidetaan tehokkaasti ja asianmukaisesti. Fyysinen toipuminen on myös tärkeä mielen toipumisen kannalta. No, jos ihminen kieltäytyy esimerkiksi tarvittavista tämmöisistä näytteistä, serinäytteistä, niin sit pitää ei niellä sitä ensimmäistä eitä, vaan sitten pitää niin kuin lähteä keskustelemaan, että miksi ajattelet, että sitä ei nyt otettaisi, että onko sul, mikä pelko on. Että ihmisillä on joskus aika niin kuin erikoisiakin pelkoja erilaisia lääketieteellisiä toimenpiteitä kohtaan, niin ne pitäisi käydä läpi. Ja varsinkin siinä tilanteessa, jos hän on niinku sokissa, niin ei siellä niinku välttämättä hän ei niinku välttämättä ymmärrä, mistä on kysymys, että ihan rauhassa kannattaa näin. Kaikki ohjeet suullisena ja kirjallisena. Turha kuvitella, että suulliset ohjeet muistuisi. Yhteystiedot ja toimintaohjeet yksityiskohtaisesti, ja tärkeää on, että varmistetaan tämmöinen watchful waiting, seuranta, eli ihminen, missä hän niin kuin jatkaa sen jälkeen, kun hän kotiutuu jostain päivystysalueelta. Niin kuka on seuraavana ketjussa ottamassa kopiin? Ja se pitää niin kuin varmistaa ennen kuin ihminen lähtee mihinkään. Läheiseen kontakti. Tämä on tosi kinkkinen kysymys siinä kohtaa, kun ihminen on niin kuin syvästi loukattu, tuntee voimakasta häpeää, syyllisyyttä. Niin hän ei varmaan ensimmäisenä tai tulee semmoisia tilanteita, että ihmiset sanoo, että mä en halua, että kukaan niin kuin tulee näkemään mua tässä. Mutta sitten taas toisaalta tiedetään, että se olisi hänelle edullista, että joku läheinen tulisi häntä tukemaan. Että on sitten semmoinen neuvottelu, että kuka se voisi olla se ihminen, kuka tulee tänne, kenen seuraan sä lähdet kotiin. PTSD:n esto ei ole helppoa, mistään lääkehoidosta ei ole näyttöä. Unia rauhoittavia lääkityksiä kannattaa välttää. Ja itse asiassa tämän jännittävä viimeaikaiset tutkimukset sanoo, että itse asiassa huono nukkuminen järkytyksen jälkeen suojaa PTSD:ltä ja hyvä nukkuminen altistaa sille. Debriefin kertaluontoisena ei pidä käyttää. Jonkin verran on terapeuttisista keinoista näyttöä, ainakin jos henkilöllä on voimakkaita oireita. Ja jos ihmiselle kehittyy PTSD, no pääsääntö on, että voidaan aloittaa perusterveydenhuollossa hoito, mutta että hoitomenetelmät on käytännössä psykoterapeuttisia. Tämä on ehkä tämmöinen yksi kehityspaikka, että meillä on julkisessa terveydenhuollossa tavattoman huonosti PTSD:n spesifiä terapeuttisia hoitoja olemassa. Eli näin. Tähän pitäisi panostaa lisää. Joo, mä luulen, että nämä diat on niin kuin kyllä kaikille käytössä. Eli siellä on ehkä vielä tämmöisiä vinkkejä, mitä sitten keinoja ehkä vähän myöhemmin on, mutta että tästä sitten lähtee tämä niin kuin, seuraavat on niin kuin kohtaamiseen syventymisten luennot. Kiitos, Henna.